Ja sitten ehkä lövyistä niin tämmöinen erikoisimpi, mutta sanotaan nyt tämä levy nimi, se on Wormwoods ja No Sun, No Sun Nor Moon. Miksi tätä nyt sanoisi? Death-metallisysteemiksi. Ensimmäinen biisi on nimeltään The Where Was Our Form Before, instrumentaali. Eli niin, instrumentaali, eli helvetin hyvin soitettu, ei siinä mitään. Ja toinen biisi on sitten nimeltään Year of the Dead, kolmas biisi on nimeltään Rake with Curse and Sprankles. Neljäs biisi on Mother of Maladies. Viides biisi on Voe and Wailing. Se onkin jo instrumentaali. Instrumentaali sitten kuudes biisi on Oberos Frosts, ja sekin on instrumentaali. Eli instrumentaali on hirveästi. Seiskakin on Disco. Disco Raging Dead Immortal, se on myös instrumentaali. Mutta sitten niin kuin Deeper Labyrinth of the Mind, ja no, se on normi. Ja sitten Shadow Over You Past on the Future on sitten instrumentaali. Siinäpä ne biisit kaiken kaikkiaan oli, ja levy itsessään sitten, jos miettii, niin Inverse Records taas olla tuottanut tämän, jos en ihan väärin muista. Ja tämä on varmasti, niin kuin, mitä itse kuuntelin, niin kyllähän tämä, semmoista erikoiset soundit tässä on, mutta kyllähän tämä niin kuin, on ihan kuunneltava, siitähän ei päästä mihinkään, että tosi kuunneltava levyhän tämä on. Mutta soundipuoli on jotenkin outo. Tai siis outo, miten nyt oudoksi sanotaan, mutta siis jotenkin se vaan niin kuin, en tiedä, jostain kumman syystä niin kuin, soundit on vähän liian niin kuin nuhjuset. Tai semmoiset, ei välttämättä niin kuin en tästä niin kuin, en, minä en ainakaan saa niin kuin tästä tälleen kuunneltuna, niin ensimmäisen single niin kuin oli suomalaista avant-garde metallin sooloprojektina Wormwoods. Ja ennen albumia, niin joka julkaistaan 4. marraskuuta Inverse Recordsin kautta, mikä tekee 4 albumia, sitä 4 albumia vuodessa. Projekti alusta lähtien 2017, kun tämä on alkanut, ja kokeilu black metallia sekoitettuna erilaisia epätaloudellisia vaikutteita, kuten ambient, progressive, rock, jatsivi, ja viimeistä korostaa muissa. Monissa kappaleissa on esiintyvä saksofoni, tuloksena on tunnelmallinen, mutta silti intensiivinen avant-garde kokemus. Bändillä on ainoa yksi jäsen, ja sen nimi on Noorak Vaarn. Se kommentoi tätä levyä. Wormwoodissa on 4. albumi, Non Sun Nor Moon, jatkaa edellisen levyjen progressiivisella avant-garde-metallilla 9 kappaleen tarkemmassa hiotussa paketissa. Ja albumilta kuullaan runsaasti tuttuja ambient, progressiivisia rockin vaikutteita, jotka kuuluvat sekä sekaisilla metriakisooloilla ja saksofoni käyttöön lisäämisessä aika monessa kappaleessa. Albumilla on vielä runsaasti tilaa suoravaivaisemmalle intensiivisemmälle black metal-osiolle. Tuotanto on aikaisemmin julkaisuun verrattuna puhtaampaa ja vähemmän kaoottista. No minusta tämä on aika kaoottista tämäkin. Death metal-vaikutteita kuullaan tällä kertaa myös enemmän. Esimerkiksi eniten singlen julkaisussa Year of the Dead, esimerkiksi laulu on nyt pääosin murinaa. Joo, siinäpä se on jo jos miettii tätä Wormwoodsin non Sun Nor Moon, niin avant-garde on meikäläisille vähän semmoinen outo juttu, mutta kieltämättä tämä oli ihan mielenkiintoinen kokemus kotimaiseksi. Ja 3/5 sanottan. Kyllä tämä ihan sen 3/5 kannattaa
ottaa kuuntelua ja kuunnella vähän erilaista avant-garde-musiikkia, eikä aina sitä samanlaista. Näin.